Mut sehän kesti helvetin hyvin. Oikein hyvää päivää teille kaikille. Alussa näette hienon pätkän. Jarrukauha vähän katkesi. Tässä videossa vähän tehdään teille selvemmäksi, että mitä tässä talvella on tapahtumassa. Fantikin kanssa yritetään siis päästä messuille. Tarkoitus olisi kaikenlaista tehdä. Joo, tää menee uudestaan maalaukseen. Ei tarvitse tulla kommentoimaan, että siellä on maalit lähtenyt. Mutta joo. Elikkä siis tarkoitus olisi saada tää Helsingin MP22 moottoripyörämessuille. Kaikenlaista on tulossa tähän. Ja älkää hemmetti kommentoiko. Mulla hajosi magneeton koppa. Ja en jaksanut nyt enää nostaa uutta, kun ajokausi alkaa ole lopuillaan. Niin tarkoitus olisi TT Motorsilta ostaa sellainen hieno 3D-printattu magneeton koppa. Joo, projektivideota on tulossa, kaikenlaista on tulossa. Nyt koitetaan vähän paremmin panostaa noihin projektivideoihin. Ja toi tunturivideo nyt, tai tunturin projektointivideot, niin nyt vähän oli mitä oli. Suurimman osan ajasta olin sisällä vaan editoimassa tai sitten vaan velasin ja sitten jätkät täällä tallistouhus. Uppausrytmi vaihtui silleen, että aina 3 päivän välein 17.00 uusi video. Ja ennen siis tein joka toinen päivä uuden videon, niin nyt suosittin joka 3. päivä uusi video. Miksi, voitte kysyä. Tälleen talvisin ei tule niin paljon kuvattua, niin tulisi todella hankalaksi. Myös se vaikutti mun koulunkäyntiin, se että joutuu koko ajan olemaan editoimassa, kun mulla menee se 2-3 tuntia editoida. Mulla tarvii olla kuin videot siihen, ja tarvii vähän kekseliäisyyttä, jos haluu, että tulee edes hyvä video. Joo, elikkä kaikenlaista on tulossa tähän. Maalataan osaa uudestaan. Tekniikka on ehkä vähän päivitystä. Tulkaa Snapissa kyselemään. Tuolta on palikkaa myynnissä. 70 airsali, sit löytyy tommonen Big Onein putki. Tuommoinen. Ihan ok, kun tai paisari ja välipili on hyvässä kunnossa, mutta sitten alkukäyrä on vähän mitä on. Siellä on jotain sörsselsöä, niin kun mä just pesin tän. Sieltä joku retti. Elikkä tommonen alkukäyrä, sitä on hitsailtu. Se on aika ohut se alkukäyrä, niin tulee aika helposti reikää, varsinkin jos vähän antaa happea. Ja Mutta kumminkin tommonen Big Onein putki, siinä on tuolla liitos on 2.8, eli se menee noihin viripyttyihin suoraan. Sitten löytyy tämmönen Fantic 2017 siihen siitä uudemmiksi menevä tämmönen Skalvinin äänenvaimen, niin lyhennetyllä välipillillä tuossa näkyy hitsisama. Elikkä se menee tuonne takalipan kiinnikkeeseen eikä tuonne änkän kiinnikkeeseen, mikä on niinku tässä kohtaa. Se menee siis tuonne. Se ei, jos teillä on vakiokilventelinen, se ei räi vilkkuihin ja se ei myöskään räi tänne lipan alle. Kattokaa, sieltä tulee vaan peruspaskaa, mitä siellä on. Joo. Ja tuollain. Siellä on aika fitment-tsekkejä, mutta hienon näköinen tuo änkkä. Ja siellä on kans Malossi VL17 läpät. Nämä kans myyn. Sitten mun löytyy kans valkoinen katesarja fanan ja vähän kaikenlaista osaa. Ja sit löytyy nuo etukatteet. Sit tuossa on valkoinen V-face. Tuo toi Fantikin V-face, missä tää alaosakin. Velkuinen. Siellä on umpiossa vähän huono se polttimon kierre, mutta joo. Ehti 2 päivää olla tää etujarru ja nyt se meni paskaksi. Hienon näköinen silti oli. Mutta juu, elikkä messuille olisi tarkoitus. Ja tää tullaan nyt siis täysin projektoimaan tänä talvena. Ja kaikkea tulossa. Mä en vielä enempää paljasta. Projektivideota tulossa seuraavassa videossa. Todennäköisesti tullaan purkamaan tämä pyörä. Ja joo. Tarkoitus on siis purkaa kokonaan atomeiksi ja sitten vähän uutta palikkaa tonne ja osaa maalaukseen ja uutta osaa. Mä en tätä jaksanut kunnolla pestä, kuten näette. Mä pesin sen vaan silleen, että täällä ei ole mitään rasvaa tai ribulia, että tätä olisi vähän mukavampi purkaa. Mä vähän koitin kuivailla tätä. Ja juu. Kaikenlaista tulossa, siitä tulossa tänne videota. Lisäkää mut Snapissa, tässä näkyy Snappia, näkyy myös videon alussa. Lisäilkää mut Snapissa, sinne mä päivittelen kans tästä näin. Ja ei tarvitse kommentoida tuosta, että mulla puuttuu täältä tarra. Sen takia mä en puolta hirveästi kuvaile, on se, että sieltä puuttuu se tarra vieläkin. Mutta se on tulossa. Ja eikä siinä. Panemisiin.